aikaa 5 minuuttia. Tulokset ensimmäisestä lähdöstä. Voittaja numero 13 Vitteni ja Teemu Kokkolin kilometriajalla 31.7. Toinen 5 Poikasinkaus 33.1. Kolmas 1 Ratsamurja 33.3. Neljäs 15 Luiskeri 32.0. Viides 12 Sävelmerkki 34.0. Kuudes 7 Eiliina 34.0. Seitsemäs 16 Villihurma 32.8. Kahdeksas 14 Joutusa 34.2. Yhdeksäs 8 Brenda 35.7. Kymmenes 9 Kihauksen Kiri 35.8. 11 numero 11 Voutiina 36.5. Ja 12 2 IP Aaria 39.0. Liikojen laukkojen takia hylättiin numerot 3 AR Viri, 4 Ulrikin Valo, 6 Tuli Hili ja 10 Niemo Tähti. Näyjäjät 35.5, 35.5, 30.0 ja 30.5. Könkkää tuossa hiljaisessa vaan. Sekuntia. Katsotaan. Toinen lähtö, tasoitusajo 2140 metriä, poissa numero 4. Autossa rekisteritunnuksin Ville Gideon Arne 653 valot päällä. Siis Ville Gideon Arne 653 valot päällä. Oli koira tuolla vetänyt. Kyllä toistaiseksi se haukkui hirveästi. Kyllä. Valmis. Mä heti kun joutuu kato kääntää, niin. 2 minuuttia kasettiin jäljellä. 2 minuuttia kasettiin jäljellä. 2. Aja. Lähtö hyväksytään 3. Marilyn Hakkava vauhdilla Elotorina ilmestyy ulkoa 6. Sky Cloud kolmantena kaarteeseen 7 Dakota. Sitten 1 Do It Fine, jonka rinnalla näyttää 6 Sky Cloud, 16 Zero Wild Test edennyt johtava rinnalla puolittain toisessa sisällä 3. Marilyn Hack ja 1000 metriä täyttyy ajassa 20.0. 8 Something Special USA vaan toisessa parissa ulkona 15 Anatoma kolmatta rataa. Kolmannessa parissa 7 Dakota, 2 Turla, neljännessä 1 Do It Fine, 10 Cloud. Sisällä 3. Marilyn Hack tulee lähinnä ja hylätään 13 Stiletto Kemp pitkän lauman takia. Numero 3 Marilyn Hack rinnalle on edennyt 7 Dakota, joka nousee nyt toiseksi kun on ajaa 200 metriä maaliin. 6 Sky Cloud johtaa, parinta päässä 7 Dakota on kakkosena ja takaa, jossa sitten tulee 3 Marilyn Hack, joka on ulkopuolella 8 Something Special US maalissa ensimmäisenä 6 Sky Cloud.